Paljon tätä fightia. No, tulisiko sinä tänne? Tiitti tänne. Tiitti tänne. Tiitti tänne. Lunde. Sä haluaisit muakin pussailla ja kaikkea. Sä haluaisit muakin. Apua! Mennä. Mennä. Meidän koira on mikään äsken. Meidän koira on tämmönen. Okei, nyt Venni on jo hyvä herätys. No, Herää joo. no. Tää on pitkä video. Ei selkeä, että pitää nuolla mua. Anna iloinen.